Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Ja näin siis Roosters on jälleen edennyt lähelle maalialuetta. Tämä jälkeen Kadmiri heittää ja heittää Kimi Linnaimaalle. Ja näin sieltä taitaa Edwards Lott vielä ottaa syöttäjän törmäämisrangaistuksen, koska käy torppaamassa Kadmirin maahan. Mutta näin ollen Miro Kadmiri heitetty touchdown ja onpa komea yhdistelmä jälleen. Eli siellä menevät puolustajat ristiin ja kyllä siinä Edwards Lott ihan turhaan käy ottamassa vielä tuon niitin Kadmiriin. Joo, ei tuossa kohtaa enää perusteltua. Maali on hyvä. Henkilökohtainen virhe, syöttäjän törmääminen, puolustus numero 99. Viides rangaistus mitataan aloituspotkosta. Siinä Mäkäräinen antoi synttärilahjan sitten. Toiselle synttärisankarille. Kyllä, juuri näin. Eli Kimi Linnaimaa 4 touchdownia tänään. 3 Brandon Connettin heitosta ja nyt myöskin Miro Kadmirin heitosta. Ja tässä tosiaan edelleen vielä vajat 15 minuuttia kokonaisuudessaan otteluaikaa jäljellä on. Ja näin Kadmiri ottaa siinä merkkiä ja näin ojentaa pallon, ei pitää pallon lopulta itsellään ja juoksee sieltä 2 pistettä lisää. Ja näin ollen Kadmirille sitten jälleen toinen 2 pisteen peli ja tässä tämä on hänen edellinen heittäen suoritettu peli Kimi Linnaimaan suuntaan. Eikä mahda mitään jälleen. Kerran 8 pistettä tulee Roostersille lisää. Tuokin näytti jo hetken aikaa siltä, että siinähän tuo peli menee täysin pieleen, mutta niin vai sieltä jostain löytyy keinoja Roostersilla. Mutta kyllä tässä nyt tietysti samanaikaisesti näkyy myöskin se, että siellä aika lailla rikki hakattu puolustus on vastassa. Ja näin ollen tilanne 7-76.